tien päässä ja täällä näyttäisi olevan hyväkuntoinen asfaltti ja katulamputkin on ja ei mitään moittimista. Joo. Tää mietittiin, että pitäisi olla vähän enemmän roska-astioita, kun ihmiset heittelee tänne kadun varteen. Tässä on tämmönen risteys ja mietittiin, että jotain opasteita olisi pyöräilijöille. Tässä on vähän paha mutka. Tuolla on tunneli. Vähän katveessa. Ja tie on surkeassa kunnossa. Eikä oo katulampuja. Katulamput lisätään tähän sitten. Tässä alkaa näköjään vasta katulamput. Sitten tässä on tämmösiä aikansa eläneitä Noin voisi olla se, että hehkulampuja. LED-valot mietittiin tänne näihin vanhojen lampujen tilalle. Yleinen siisteys. Niin, yleinen siisteys on se, että ymmärtää kyllä, kun on syksyllä vähän leppeä. Ollaan tossa ollut jokaisessa mäessä, on ollut kaikkia viime vuonna leikattuja puita ja näin. Ne pois. Kaikki. Joo. Te penkit on vähän kämäsiä. Ja roskikset puuttuu. Joo, tässä on vähän vaarallisen näköinen risteys. Tuolla on jyrkkä ylämäki ja tässä voi sattua kolareita. Tai sitten jotenkin loiventa, että se niinku menis tästä näin ja jotenkin loivemmin. Tästä näyttää se suojalta, jos sieltä joku porhaltaan lujaa alas. Niin no. Tää tulee suoraan tähän aivoon. Kyllä. Joo. Semmosta. Tästäkin puuttuu katulamput kokonaan. Tämä oli tässä. Tämä meidän videomme. Kiitos mielenkiinnosta.